joka viikko treenaan olympiatasolla. 1 sekunnin nopeus. Sosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. 1 sekunnin nopeus. Sosser. Pumpsets, pike, topless, volleyball. Se ei ole niinkään kyse siitä, että osaa sen jutun, vaan siitä, että hallitsee sen jutun. Ei tarvii olla hyvä, vaan voi olla parempi. Pari maailman ennätystäkin on tullut tehtyä siinä. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. 1 sekunnin nopeus. Sosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. 1 sekunnin nopeus. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. 1 sekunnin nopeus. Sosser. Mä joka viikko